Edellä todetun perusteella toteamme, että Pertti Olavi Kiilopää olisi mitä pikimmin saatava tien sivuun pois liikenteestä, sillä vaikka vielä ei ole tapahtunut mitään, on vain ajan kysymys, milloin kyseinen henkilö aiheuttaa vaaratilanteita. Automan puolesta Lauri Nikander ja Esko Kummonen. Tämä menee nyt liikkuvalle poliisille. Lainvoimahan tällä ei ole, mutta ikään kuin analyysinä ja suosituksena. Teillähän on näitä ylinopeuksia aiemmiltakin vuosilta, että jospa nyt allekirjoittaisit tähän, että olet ollut kuulemassa. Pitäisi saada semmonen laki, joka kieltää nopeiden autojen myymisen perheellisille bensasäästäjille. Insinöörit on värkännyt ihmisen alle helvetin lieskat ja tuli myrsky siksi, että joku sytyttäisi sen tulee ja ajaisi niin, että selkänahka liimautuu penkkiin kiinni. Ne lyllymahaiset homot jaista ajaa sitä nopeutta siksi, että ne näkis paremmin meikäläisen auto ja pääsis johtopäätöksille, että siinä menee mätäpää. Lykätä se perään ja annetaan se tietää, että takaa tulee nousukausi. Niin ne tänne testeihin pitäisi hoitaa eikä meikäläistä. Uhria, jolla hermot vinkkuu kireellä kummat symfoniat. Yksi lyllymaha tökkii perses, toinen tukkii taloudellisuusajolla koko tie. Kaikkea ja firma autolla. On vittu haltiota, ne mitä omistaa. Huotsikalla ne viispaista sämpylää puoli tunti. Laskee kaloreita typerästä pikkupullasta. Perheen killisilmäisen kultaisen noteansa kanssa ja käyttäytyy koko sakki niinku omistaisi jotain. Vaikka pankki omistaa kaiken. Itsellä on sitä vertaa käteistä saisi ruutuhousut ostettu. Mutta meikäläistä ovat vaan aina kiusaamassa. Minä en ole yhtään kotteroa ostanut kuin suoralla rahalla. Ja suoralla mun kottero kulkee. Ja kulkis vielä kovempaa, jos nää keskiportaan visavingut tai porsaatilossa tukkimassa tiet. Ne on matkalla mökille, jonne ne on hankkinut kaasuprillin huoltsikalta. Koska ne ei saa puita syttymään sen paremmin kuin vaimoräpsy, joka näyttää nelikymppisenä sellaista naamaa, ettei paljon viitti katsella 10 minuuttia kauempaa, kun tulee asiaa savivelillä tai kyllä jotain kutsuu järviksi. Ja sitten vapaa sojot näyttää siltä, että kalastetaan vaikka sitä papilottikojottiana sillä paossa. Sitten tulee ilolla pienessä siivassa aletaan kränätä. Kuka päästi broilerikojot palaamaan karrelle? Ja kojotilta nousee savu päästä, kun se tajuaa, että ukko kerää sappea, vaikka on ollut koko illan jemmapulon kanssa lätäköllä. Ja siinä ne sitten kinaa koko illan. Ja naapurit nauraa nyrkkisä, että noilla menee vielä huonommin kuin meillä. Ja koko ajan siinä pihassa seisoo se pirsi, jota se äijä ei polkase. Niin kuin ei sitä muijansakaan, vaan antaa se järsiä mustunutta broilerikoipia. Ja vaikka näkee, että sen tekee mieli niin, että pohkeesta valuu. Se lyllymaa saatana tekee samaa muijalle kuin sille autolle. Se ei käytä niitä tarkoituksia, joihin ne on luotu. Ja ne karstuttu. Muijasta kavriisee hymy ja pilke ja autosta tarkoitus. Molemmat seisoo mökin pihassa keräämässä ruostetta. Molempia arvo tippuu silmissä.